siis Veha. Ja tänään tää on tää mun tuntivideo. Ja siis mä menen tänään Methän luokkaan tuolla Donnalla. Mut mun tunti ei ala vielä kohta, kun siellä vikelletään. Niin mä voisin vaikkapa... Mitäs mä tekisin? Se Daim ja Kinder ei ole saanut vielä aamuhei, niin mä voisin antaa niille ne heinät. Ai ne pitää ottaa vielä. Niin, tästä ei ole oikein kunnollinen sylillään sitä heinää. Siinä. Nyt voisin mennä laittaa sitä heppaa kuntoon. Kappas, ne on just lopettanut tunnin. No mennään laittaa sitä omaa heppaa. Mä nyt varustan Donnan. Ja sen jälkeen mä kuvan teille. Mut vink vink, perjantaina saattaa tulla videota. Ei muuta. Mä sittenkin kuvan teille tämän varustamisen, eli nyt pitää harjata Donna, kun se on vähän tollanen hikinen. Niin, joo. Se pitää harjata oikein hyvin. Laitas nyt se harjata. Eli tässä mä harjailen. Näin. Tosta noin. Sitten harja. Laitetaan pompulat sinne. Näin. Ja häntä. Nyt kun ne on harjattu, niin käydäänpäs varusteet. No niin, Donna. Otetaan toi sun hiimu pois ensin. Mites mä sain sen? Ei nyt millään jalasta saa pois. Vitsit. Tää on niin vaikea ottaa pois vielä, kun pitää pidellä tuota kameraa. Noin. Rimu on pois, niin laitetaan suitset päähän. Mä en voi kuvaa sitä, kun mun pitää pidellä tätä kameraa, mut kuvaan sitten taas kohta. Sitten satula selkään. Se meni. Miten se satula ei pikku? Noin. Nyt se on selässä. Sitten satulavyö vaan. Satulavyö tälleen näin. Noin. Nyt se on avattu ja voidaan mennä Donnan kanssa sinne. No niin, ja sitten nämä Methän esteet mä laitan tohon, niin vetäkää sillä aika alkuverkot. Nyt me ollaan siis vedetty 2 kierrosta ja ravit niin siirrytään laukkaan. Tulkaa harkaksi tollanen pienempi.
Se oli ihan helppo. Se oli ihan helppoa. Miksi toi kestää tossa? Otettiin siis yksestä pois. Nyt vedetään tää tunti tästä, niin sitten tän tunnin jälkeen mä taas alan ottaa nyt Jonnalta varusteet pois, niin joo. Puolen tunnin jälkeen, kun heidän tunti oli mennyt. En siis tiedä, mikä tuo äskeinen klippi oli, mutta siis nyt Donna tulee tänne. Niin. Otetaan sut varusteet pois. Mulla se kamera meni jotenkin, niin mä en voinut kuvata sitä, kun mä otin varusteet pois. Niin nyt mä kuitenkin kuvaan, kun mä vien Donnan takas tarhaan. Mulla on tänään iltatallivuoroa, kun tänään yksi aloittelijaryhmä tulee ja ne tekee iltatallin, niin mun ei tarvitse tehdä sitä, niin helpompi päivä vaan mulle. Se kamera kaatui siellä. Nyt sit se korkki. Mä unohdin mainita, että siis mä teen päätallin niin kun ton tallin ja näitten iltatallin, niin mä aloitan sen nytten, niin mun ei tarvitse tehdä niin paljon. Ensin annetaan heinää Donnalle. Ihattako ne heinää? Donnalle antaa vielä heinää kaikille ton päätallin asukkaille. Heinää, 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 heinää. Laitan tonne korin mahdollisimman paljon, niin voidaan sitten kantaa yhdellä kerralla. Tossa on aika paljon heinää. Sain tuotua ne tänne asti. Mä en kuvasta, kun mä annan niille, kun tos niin kovaa tappelua näitä hevosten kesken. Niin joo. Mä haluun eka. Ei kun mä haluun. Ei mä haluun. Tällaista just. Kaikilla on nyt ruuat. Mä saan vielä niin kun hoitaa Donnaa, eli mä saan harjata sitä, niin mä hain harjon. Millä harjaat sä Donna? Nyt mä en saa tehdä sitä. Harmi. Puhuinko mä, että mä jään tänne tallille yöksi? Mä näytän mun teltan. Tossa on mun teltta. Mä nukun siis täällä tänään. Kun täällä on havaittu sellaisia rosvoja, niin Anne ei pysty tänään nukkua, tai siis isä ei pysty, niin mä sitten nukun teltassa täällä näin tänään. Mutta on itse asiassa aika kivaa, kun mä saan tehdä yöllä mitä mä haluan. Siis mä alan kohta yöpuulle, mutta sammutan vielä valot kaikkialta. Valot sammuu nyt. Sammutin valot, mutta täällä on kesä, niin on vielä valosaa, joten menen nukkumaan. Hyvää yötä. Kiinni. Hyvää yötä siis kaikille. Mä alan nyt nukkua ja mä kuvaan sit aamulla. On aamu raikas iloinen. Joo, siis aamutallilainen tuli jo äsken. Niin mä en tee aamutallia, mutta joo. Kiitos kun katsoit tätä mun maiden.
Tää oli mun mielestä ihan kiva, mutta kertokaa kommenteissa. Moikka!